Me ajettiin koko tämä trendi ylös, koko ajan kuitenkin määrittäen siihen rinnalle sellaista tasoa, jonka alapuolelle kun osake menee, niin me ollaan valmiita sitten luopumaan ja ottamaan voitot itselle. Koska me ei tietenkään haluta kokea uutta tällaista isoa droppia. Ja emme pystytä kuitenkaan ennustamaan, koska se tulee, ja me voidaan vain ja ainoastaan reagoida siihen, mitä markkinoilla juuri nyt tapahtuu. Tässä kohti me myytiin meidän osakkeet, muodostuu tämmöinen pohja, ja sitten nähtiin, että tämä osakehan lähtikin itse asiassa uudelleen nousuun, jolloin me päätettiin nostaa se takaisin. Tässä kohti oli helppoa tehdä suunnitelma, että myydään ne, mikäli ne tulee sitten tänne tämän tukitason alapuolelle. Nyt kuitenkin kävi näin, että osake jatkoi matkansa ylöspäin, ja kokonaistuotto tälle sijoitukselle päätyi noin 9,7-kertaiseksi meidän sijoitettuun pääomaan nähden, eli 973%. Tämä on dramaattisesti erilainen tulos kuin se tulos, mikä saatiin pilkällä osta ja pidä strategialla. Vaikkakin sekin oli sellainen, että se kelpaa tietysti jokaiselle meille sijoittajalle ihan viikon jokaisena päivänä. Kyse ei ole siitä lainkaan, vaan tässä vaan havainnollistaan sitä, kuinka erilainen se lopputulos voi olla samalla osakkeella erilaisella strategialla. Osake näyttää arvostustasoltaan erityisen houkuttelevalta laskettuaan sieltä 65 euron hinnasta 9,9 euroon, eli 87% droppia, ja tämä on kuitenkin toimiala, jolla näyttää olevan erittäin vahva tulevaisuus, tuloksen tekokyky on selvästi kohdallaan, ja tämä on sellainen osake, joka me halutaan sinne salkkuun, ja haluttaisiin nähdä tämän tuomasta tuottoa sitten meidän sijoituksena. Onko tämä sitten oikea taso ostaa? No, fundamentit näyttää hyvältä, niin eiköhän vaan paineta nappia ja oteta sinne salkun jatkeeksi sitten. Nyt kuitenkin kävi niin, että se meidän 9,9 hinta ei kuitenkaan ollut se pohjahinta, vaan me ollaan tässä nyt matkustettu sinne 5 euron hujakoille, niin nyt kysymys kuuluu, että onko nyt hyvä nyt oikea aika ostaa? No jos se oli 9,9 hintaan hyvä hinta, niin eikö tämä ole vielä parempi hinta? No näinhän se kyllä on. Me voidaan lisätä sitä sinne meidän salkkuun. Toinen vaihtoehto meillä olisi ollut koko ajan seurata näitä meidän trendi-indikaattoreita, katsoa, että mihin suuntaan tämä osake on kulkemassa, ja pyrkiä sen mukaan siinä vaiheessa, kun nähdään, että suunta on se, mitä me halutaan sen olevan. Hieman aikaa kuluu. Osake selvästi nousee tämän meidän laskevan trendiviivan yläpuolelle. Tässä kohti meidän kiinnostus herää huomattavalla tavalla tähän osakkeeseen. Tänne on syntynyt tämmöinen double bottom muodostelma, jonne sitten päädytään muutama kuukautta myöhemmin uudelleen. Ollaan kuitenkin jatkuvasti tämän meidän laskevan liukumakeskiarvon alapuolella, eli tämä meidän trendiseurantamalli sanoo, että se on laskevassa trendissä siinä vaiheessa. No, tässä kohti kuitenkin nähdään, että ollaan hyvin lähellä tätä meidän pitkäaikaista, melko pitkän ajan pohjaa, jolle on syntynyt tämmöinen hyvä tukitaso, ja tässä kohti on helppo tehdä suunnitelma, että mikäli tämä osake menee tuon alapuolelle, niin me ei haluta olla sen kyydissä, mutta mikäli tämä jatkaa ylöspäin, niin se on silloin meidän suunnitelman mukaista. Me ostetaan sitä tässä näin. Toden totta osake lähtee ylöspäin, ja me toimitaan tavoillemme uskollisena, luoden sinne sitten jokin taso, missä kohti me halutaan voitto kotiuttaa, mikäli suunta tässä touhussa sitten kääntyy. Päädytään 20 viikon liukumakeskiarvon yläpuolelle, erittäin hyvä. Kuitenkin käännytään täällä poikittaisliikkeeseen, ja me ollaan valittu täällä tasoksi, että mikäli tämän aikaisemman pullback-tason alapuolelle tullaan, niin siinä kohti hypätään pois sieltä kelkasta ja laitetaan sitten tuotot taskuun. Kuitenkaan me ei päädytty missään vaiheessa sen alapuolelle, vaan matka jatkui. Tosin nähdään selvästi, että tämä nousu on hidastunut huomattavasti tämän viimeisen vuoden aikana. Päätetään tehdä tänne uusi taso, jossa voitot kotiutetaan. Ollaan me kuitenkin tuplattu meidän alkuperäinen sijoitussumma, eli 6 eurolla ostettu, ja nyt me liikutaan siellä pikkasen 12-13 euro yläpuolella. Osake päättää korjata alaspäin, eli tullaan trendiviivasta läpi ja tullaan meidän liukuvasta keskiarvosta läpi. Me myydään meidän sijoitukset pois ja jäädään odottamaan, että mitä tuleman pitää. Aina voi osakkeet ostaa takaisin, jos siltä näyttää. Myytiin täällä 12 hujakoilla. Osake päätyi joitain kuukausia myöhemmin 4 euron hintaiseksi ja rikkoi tätä meidän aikaisempaa pohjaa, mikä tänne oli sitten piirretty, vain ja ainoastaan noustakseen takaisin sen yläpuolelle. Ja tämä on sellainen, joka kiinnostaa todella kovasti tässä kohtaa meitä.
Me ollaan tultu tämän laskevan trendin yläpuolelle, ollaan päästy 20 viikon liukuvan keskiarvon yläpuolelle, ja ollaan tehty tämmöinen false downside breakout täällä, ja palattu uudelleen vedenpinnan yläpuolelle. Mihin tämä osake tästä jatkaa, sitähän me ei vielä tiedetä, mutta tässä kohti me ollaan jälleen kiinnostuneita tästä. Nyt nähdään, että sama osake, 2 täysin eri strategiaa, tuotti meille dramaattisesti erilaiset lopputulokset. Alkuperäinen kiinnostus 9,9, me oltaisiin voitu se myydä erittäin hyvällä voitolla tuolla 14 euron hintaan, mutta mikäli me ollaan pitkällä aikavälillä ostaja pidä strategialla liikkeellä, niin mehän ei oltaisi sitä myyty, vaan me oltaisiin edelleen pidetty se osake, jolloin tähän päivään mennessä me oltaisiin saatu sitten tuhottua omaisuudesta 40,4%. Totta kai eihän meidän koko omaisuus tässä osakkeessa, mutta siitä sijoituksesta, mitä me tänne ollaan tehty. Sen sijaan valittuna tämmöinen aktiivinen strategia, jossa meillä on kantaa ottava ajoitus siihen, koska ostetaan, koska myydään, milloin voitot kotiutetaan. Hyvin yksinkertainen malli tuotti meille 83% tuoton sillä samalla osakkeella. Tässä ei ole tarkoitus kuitenkaan kaupata ajatusta siitä, että on olemassa joku tietty oikea tapa sijoittaa. Enemmän tässä on kyse siitä, että ymmärtää sen, että sama sijoituskohde, eri strategia, niin tulos voi olla aivan erilainen. Eli se, että sijoittamisessa ei ole kyse siitä, että ostetaan niiden hyvien yhtiöiden osakkeita, vaan että ostetaan niitä osakkeita oikein. Ja tämä sama tietysti on totta niin kiinteistöissä, asunnoissa, valtionlainoissa, kullassa ja hopeassa. Kaikessa se, koska se ostetaan, mihin hintaan ja mikä meidän suunnitelma siellä taustalla on, niin se määrää sen, minkälainen meidän lopputulos siinä sijoituksessa tulee sitten todellisuudessa olemaan. Eli huomattavan paljon tärkeämpää on se, että kuinka paljon me pystytään saavuttavastamme omaisuudesta pitämään, kuin se, kuinka paljon me pystytään hyvinä aikoina saamaan tuottoa. Eli häviämällä vähemmän voittaa pitkässä juoksussa enemmän. Ja tämä on se keskeinen pointti strategisessa portfoliosuunnittelussakin. Kyse on kuitenkin sinun rahoista, siitä, että teet sellaisen kokonaisuuden ja sellaisen suunnitelman, jolla on mahdollisuudet pärjätä vaikeassakin markkinaympäristössä. Eli pelkästi omaisuuslajien välinen allokaatio ei ratkaise tätä asiaa. Kannattaa käyttää aktiivisesti erilaisia strategioita siellä salkussa ja tutkia, minkälainen strategia parhaiten sopisi niihin omiin suunnitelmiin ja niihin tavoitteisiin, joita sitten itsellä on. Ja tietenkin parhaiten sopii vallitsevaan markkinaympäristöön. Eli tehdään hajautus usean omaisuuslajin välille, luodaan strategiat, koska ostetaan, koska myydään, kuinka salkku suojataan. Ja tämä on kokonaisuutena sellainen, joka yksinkertaisuudessaan on erittäin tuottavaa, turvallista ja niitä tavoitteita kohti vievää, joita sille sijoitustoiminnalle alun perinkin on asetettu.